Tervetuloa Vuoreksen tavarapyörien käyttöohjevideoiden pariin. Tällä videolla näytämme, kuinka kätevää on tavarapyörien vuokraus ja käyttö. Meillä on täällä 3 erilaista pyörää, 2 laatikkopyörää ja 1 pyörä-peräkärry-yhdistelmä. Kaikki pyörät ovat sähköavusteisia. Palvelun toteuttaa Tampereen kaupunki yhteistyössä Villarin ja Lainapin kanssa. Lataa puhelimeesi jo etukäteen Lainappi-sovellus sovelluskaupasta. Luo käyttäjätili, avaa profiili ja syötä tietosi. Napauta maksutiedot ja lisää maksukorttisi tiedot. Lainappi-sovelluksella voit vuokrata myös muita yhteiskäyttötavaroita. Kun haluat vuokrata pyörän, avaa Lainappi-sovellus. Mene kohtaan Etsi Lainapista. Kirjoita Vuores, selaa valikkoa alaspäin ja valitse pyörä, jonka haluat vuokrata. Näet pyörän tiedot ja vuokrauksen hinnan. Vuokraa pyörä napauttamalla vihreää Vuokraa-painiketta. Valitse päivä- tai viikkovuokra. Napauta nouto ja valitse ajankohta, jolloin noudat pyörän. Valitse myös palautuspäivä. Huomioi tilan aukioloajat noutoa ja palautusta suunnitellessa. Hyväksy vielä ehdot ja lähetä vuokrauspyyntö vihreästä painikkeesta. Seuraavaksi avautuu sovelluksen keskustelunäkymä. Napauta maksa ja suorita maksu ohjeen mukaan. Huomioithan, että varaus kirjautuu ja vahvistuu järjestelmään heti maksun jälkeen. Voit tarkistaa vuokraajan ja muut vuokrauksesi profiilisi vuokrahistoriasta. Kun olet vuokrannut ja maksanut haluamasi pyörän Lainappi-sovelluksessa, on aika hakea pyörä käyttöön. Pyörät sijaitsevat Vuoreksen liikekeskus Klaavassa osoitteessa Vuoreksen puistokatu 87. Saat sovelluksesta ohjeet lokeron oven avaamiseksi. Ota lokerosta ajotietokone, sininen, punainen ja vihreä avain sekä tarvittaessa pyöräilykypärä. Tarkista, että kaikissa tavaroissa on sama numero. Nouda vuokraamasi pyörä numeroidulta paikalta. Liuuta ajotietokone tangon keskellä sijaitsevaan telineeseen yläkautta. Ajotietokone on samassa paikassa kaikissa pyörissä. Punainen avain kuuluu linkkulukkoon. Avaa se ja laita lukko sille varattuun telineeseen. Laatikkopyörien runkolukko avataan vihreällä avaimella. Sinisellä avaimella avataan vielä ketjulukko. Hae akku latauskaapista, jossa on sama numero kuin pyörässä. Avaa kaappi sinisellä avaimella. Ota akku irti latausjohdosta ja sulje latauskaappi. Kiinnitä akku pyörämallin mukaan joko satulan, ohjaustangon tai tarakan alle. Jos vuokraat pyörän useammaksi päiväksi kerralla, kannattaa myös akun laturi ottaa mukaan. Tarkista rengaspaineet ennen liikkeelle lähtöä. Renkaan tulee tuntua napakalta. Lisää ilmaa tarvittaessa. Jos vuokrasit sähköpyörän, jossa on lasten vetokärry, kiinnitä kärry pyörän takarenkaaseen vetokärryn aisan sekä pyörän takarenkaassa olevan adapterin avulla. Muista kiinnittää myös turvaremmit. Kaikissa pyörissä on samanlainen ajotietokone. Käynnistä tietokone virtapainikkeesta. Kun näyttö syttyy, on pyörä valmis ajoon. Tietokoneen tärkein toiminto on sähköavustuksen hallinta. Siitä löytyy myös muun muassa matkamittari ja muita mittausominaisuuksia. Sähköavustusta säädetään vasemmanpuoleisen kahvan juuresta. Siinä on 3 asentoa: Eco, Normal ja High. Vaihteita vaihdetaan oikeanpuoleisen kahvan juuresta. Kaikissa pyörissä on 7 vaihdetta. Huomioithan, että kaikissa pyörissä on vain käsijarrut. Kolmipyöräisessä on lisäksi seisontajarru. Pyörät tarvitsevat suuremman tilan kääntymiseen kuin perinteinen polkupyörä. Turvallista matkaa. Muista palauttaa pyörä viimeistään vuokraajan umpeutuessa. Palauta pyörä samalle numeroidulle paikalle, josta noudit sen. Jos käytössäsi oli laatikkopyörä, lukitse sen runkolukko vihreällä avaimella. Avaa akku vihreällä avaimella ja latauskaappi sinisellä avaimella. Kiinnitä latausjohto akkuun. Kun akun vihreä valo palaa, voit sulkea kaapin. Lukitse ketjulukko, johon käy sininen avain. Ja vielä linkkulukko, johon käy punainen avain. Seuraavaksi irrota ajotietokone. Paina näytön alapuolella olevaa klipsiä ja työnnä tietokonetta ylöspäin.
Avaa lainappikaapin lokerosovelluksen avulla. Palauta kaappiin ajotietokone, vihreä, sininen ja punainen avain sekä kypärä. Sulje lokeron ovi. Näin pyörä on palautettu onnistuneesti.